Nyt alkaa ekat treenit. Jee! Yeah. Millä fiiliksillä? Mahtavat. Väsyttää. Ja vähän afroa. Saatiin ohjelma haltuun. No, treeni meni tosi hyvin, että... Joo, ja tehtiin sen pyrtsei. Joo. Hyvin meni! Mikä? Mitäs täällä on ruokana? Miten suokaa teille? Mä en itse asiassa tiedä. Meillä oli just ruoka ja se oli tosi hyvä. Fiilikin leiriin. Edellisellä ja motivoituneella. Ruokatauko. Mitä on ruuaksi? Nuudeleita. Millainen tunnelma? No, on treenitty koko päivä kovaa ja silleen paljon onnistuu siinä kehitystä tullut. Jee! Mulla fiilikset leiri loppu. Meniks hyvin vika treenit? Joo. Meille sanottiin, että joo, joilla on yllätys. Mitäs täällä on? Joo. Tosi ne ihan kylmäkin, niin tuossa on mikro, voi laittaa hetken.